Oppitunti 1. Uusien harjojen löytäminen. Minun on löydettävä uudet siveltimet taideteokselleni. Kuulostaa jännittävältä. Millaista etsit? Haluan erilaisia tekstuureja ja tekniikoita varten. Meidän pitäisi myös tarkistaa valikoima taidemyymälässä. Kyllä, rakastan nähdä kaikki saatavilla olevat värit ja tyylit. Onko sinulla suosikkimerkki, josta pidät? Käytän yleensä luonnollisia harjaksia, ne toimivat upeasti. Loistava valinta. Ne voivat todella parantaa maalauskokemusta. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan uusia harjoja. Oppitunti 2. Sisäänkirjautuminen ja uloskirjautuminen. Mitkä ovat hotellin sisään- ja uloskirjautumisajat? Sisäänkirjautuminen on kello 14.00 ja uloskirjautuminen kello 12.00. Se antaa meille runsaasti aikaa rentoutua saapuessamme. Kyllä. Mieluummin myöhäistä uloskirjautumista, jos mahdollista. Se auttaa. Se mahdollistaa rauhallisemman aamun. Nimenomaan. Voimme nauttia aamiaisen kiirehtimättä. Mihin aikaan meidän pitäisi lähteä? Ehkä vähän ennen uloskirjautumista stressin välttämiseksi. Loistava suunnitelma. Odotan innolla vierailuamme. Oppitunti 3. Koristeelliset elementit. Millaisia koristeelementtejä harkitset projektiisi? Ehkä joitain ainutlaatuisia veistoksia tai värikkäitä maalauksia. Kuulostaa ihastuttavalta. Veistos lisää ulottuvuutta ja mielenkiintoa. Kyllä. Uskon, että se voi luoda upean ilmapiirin. Ajatteletko erityistä teemaa koristeellesi? Haluaisin mielelläni sisällyttää luonnon inspiroimia malleja. Luontoelementit voivat olla hyvin rauhoittavia ja kauniita. Nimenomaan. Uskon, että se resonoi monien ihmisten kanssa. Tutkitaan joitain vaihtoehtoja yhdessä. Oppitunti 4. Rentoutumistekniikat. Olen tutkinut erilaisia rentoutumistekniikoita. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä olet kokeillut? Kuuntelin rauhoittavaa musiikkia ennen nukkumaan menoa. Se on hieno idea. Se auttaa luomaan rauhoittavan tunnelman. Kyllä, se tekee nukahtamisesta paljon helpompaa. Nautin myös syvien hengitysharjoitusten harjoittamisesta. Hengitystekniikat voivat olla erittäin tehokkaita. Ne auttavat lievittämään stressiä ja ahdistusta. Minun pitäisi yrittää sisällyttää ne rutiiniini. Oppitunti 5. Kulinaariset seikkailut. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan lisää ruokia matkan aikana. Minäkin. Olen kuullut, että heidän katuruokansa on erikoista. Olen erityisen innoissani paikallisista erikoisuuksista. Sama täällä. Katuruokalla on niin elävä maku. Oletko tutkinut mitään pakollisia ruokia? Kyllä. Löysin muutamia ruokia, jotka ovat suosittuja ja ainutlaatuisia. Tehdään luettelo, jotta emme menetä mitään. Loistava idea. Haluan maistaa kaikkea. Seikkailu odottaa kulinaarisella matkallamme. Oppitunti 6. Väärinkäsitysten välttäminen. Väärinkäsitysten välttämiseksi olisi mielestäni viisasta tutustua ohjeisiimme. Se on hyvä idea. Selkeys on aina tärkeää keskusteluissa. Nimenomaan. Selkeä viestintä auttaa meitä pysymään samalla sivulla. Oletko koskaan kokenut hämmennystä epäselvien ohjeiden vuoksi? Joo, se voi olla melko turhauttavaa. Pidän parempana selkeistä ohjeista. Minäkin. Mitä pitäisi tehdä, jos epävarmuustekijöitä on edelleen? Voimme aina pyytää selvennystä esimieheltä. Ehdottomasti.
On parempi olla turvassa kuin pahoillani. Tunnen itseni luottavaisemmaksi tietäen, että meillä on tukea. Oppitunti 7. GPS-laskelmat. Kuulitko, että Mount Everest on nyt listattu 8,000 metriksi uusien GPS-laskelmien vuoksi? Kyllä, tein. On kiehtovaa, kuinka tekniikka voi muuttaa ymmärrystämme. Todellakin. Mikä on maailman korkein vuori nyt? Näyttää siltä, että Everestillä on edelleen titteli. Hämmästyttävää, eikö olekin? Hyvin paljon. Oletko koskaan ajatellut kiipeämistä siihen? Minulla on. Vaikka korkeus kuulostaa pelottavalta. Olen samaa mieltä. Se vaatii vakavaa valmistelua ja koulutusta. Ehdottomasti. Ihailen niitä, jotka valloittavat tällaiset korkeudet. Ehkä meidän pitäisi aloittaa pienemmistä vuorista ensin. Oppitunti 8. Sadepäivän muistot. Sateisina päivinä jäimme sisällä leikkimään leluilla ja nukkeilla. Kuulostaa hauskalta. Rakastin niitä viihtyisiä sisäpäiviä. Minäkin. Rakensimme usein linnoituksia tyynyillä. Kyllä. Se tuntui pieneltä seikkailumaailmalta. Mitkä olivat suosikkilelusi silloin? Rakastin toimintahahmojani. Entä sinä? Minulla oli kokoelma leluautoja, joilla rakastin kilpailla. Onko sinulla koskaan ollut kilpailuja heidän kanssaan? Ehdottomasti. Oli aina jännittävää nähdä, kenen auto oli nopein. Oppitunti 9. Siepattu ja epävarma. Kuulin, että punaiset Comerit sieppasivat joitain ihmisiä vuosi sitten. Se on kauhistuttavaa. Heidän kohtalonsa on niin epävarma. Se on traagista. Sieppaukset aiheuttavat valtavaa tuskaa ja kärsimystä. Kyllä, en voi kuvitella pelkoa, jota he tuntevat. Meidän pitäisi tehdä oma osuutemme lisäämällä tietoisuutta. Olen samaa mieltä. Muiden kouluttaminen voi auttaa estämään tällaisia tragedioita. Mitä luulet voivamme tehdä uhrien tukemiseksi? Ehkä vapaaehtoistyöllä järjestöjen kanssa, jotka auttavat heitä. Se on erinomainen idea. Yhdessä voimme tehdä muutoksen. Oppitunti 10. Harvinaiset elämän olosuhteet. Jotkut uskovat, että älykkään elämän edellyttämät olosuhteet ovat erittäin harvinaisia. Kyllä, tämän vuoksi planeettamme saattaa olla ainoa, jolla on elämää. On kiehtovaa ajatella, pidämme sitä usein itsestäänselvyytenä. Ehdottomasti. Maa on ainutlaatuinen niin monella tavalla. Oletko koskaan miettinyt, miten elämä alkoi? Kaikki teoriat ovat kiehtovia kemiallisesta alkuperästä evoluutioon. Mietin, mitä muita elämänmuotoja voisi olla muualla. Se on iso kysymys. Maailmankaikkeus on valtava ja salaperäinen. Ehkä jonain päivänä saamme vastauksia näihin mysteereihin. Oppitunti 11. Matkasuunnitelmat. Olen ehdottomasti valmis seikkailuun. Minne aiot mennä? Ajattelin tehdä matkan vuorille. Kuulostaa virkistävältä. Rakastan ajatusta raikkaasta ilmasta. Kyllä, näkymät ovat upeat. Pitäisikö meidän tehdä siitä viikonloppumatka? Ehdottomasti. Se antaisi meille paljon aikaa tutkia. Mitä aktiviteetteja haluat tehdä siellä? Retkeily tietysti, ja ehkä tähtien katselu yöllä. Nuo ovat täydellisiä. Luonto yöllä on maagista. Oppitunti 12. Amerikkalaisen lupauksen paljastaminen. Amerikkalaisen lupauksen mukaan kaikki kuuluvat. Se on olennainen ajatus. Siinä korostetaan tasa-arvoa ja mahdollisuuksia.
Jokainen ihminen ansaitsee mahdollisuuden menestyä. Nimenomaan. Monimuotoisuus rikastuttaa yhteiskuntaamme lukemattomilla tavoilla. Miten luulet, että voimme edistää tätä viestiä enemmän? Ehkä yhteisöohjelmien kautta, jotka on suunniteltu yhdistämään meitä. Yhteisöpalvelu voi edistää ymmärrystä ja yhteyttä. Olen täysin samaa mieltä. Yhdessä voimme rakentaa vahvemman tulevaisuuden. Ryhdy toimiin ja kannustakaamme muita liittymään. Oppitunti 13. Jännittäviä aarteita. Aarteita, joita löydämme seikkailustamme. Olen innoissani. Minäkin. On jännittävää jakaa löytöjämme. Mitä toivot paljastavasi? Haaveilen piilotettujen helmien ja historiallisten esineiden löytämisestä. Ne olisivat uskomattomia. Toivon jotain ainutlaatuista. Ehkä törmäämme salaiseen aarrekarttaan. Nyt se olisi melkoinen yllätys. Kuvittele tarinoita, joita voisimme kertoa jälkeenpäin. Kyllä! Seikkailu tuo ihmiset lähemmäksi toisiaan, eikö niin? Oppitunti 14. Hämmästyttäviä kokemuksia. Sinulla on hämmästyttävää aikaa tutkia uusia paikkoja. Olen varma. Matkustaminen on niin upea kokemus. Mitä kohteita olet ajatellut? Haluaisin vierailla paikoissa, joissa on rikas historia ja kulttuuri. Ne ovat parhaita matkoja. Olen samaa mieltä. Eri kulttuureista oppiminen on todella valaisevaa. Oletko käynyt missään ikimuistoisessa viime aikoina? Joo, viime kesänä kävin kauniissa rannikkokaupungissa. Kuulostaa ihastuttavalta. Oliko ruoka siellä hyvää? Oppitunti 15. Laadukkaat työkalut. Laadukkaiden työkalujen löytäminen on välttämätöntä missä tahansa projektissa. Se on hienoa. Tarvitsen tukevan lapion puutarhaani. Hyvä lapio voi tehdä kaiken eron. Kyllä. En halua sen rikkoutuvan kaivaessani. Oletko harkinnut vierailua erikoisliikkeessä? Luulen, että teen. Heillä on yleensä parhaat vaihtoehdot. Lisäksi henkilökunta voi tarjota hyödyllisiä suosituksia. Se on totta. Arvostan asiantuntijaneuvoja. Tehdään pian yhdessä ostosmatka. Oppitunti 16. Nike-tuotteet. Nike tarjoaa valikoiman kenkiä ja muita tuotteita. Kuulin, että he muuttavat tuotantomenetelmiään. Kyllä, mutta kokonaisvaikutusta ei vieläkään tunneta. Useat ryhmät ovat huolissaan näistä muutoksista, eikö niin? He ovat. Avoimuus on tällaisissa tilanteissa ratkaisevan tärkeää. Olen samaa mieltä. Kuluttajat ansaitsevat tietää tuotantokäytännöistä. Eettinen valmistus on yhä tärkeämpää. Ihmiset etsivät brändejä, jotka ovat linjassa heidän arvojensa kanssa. Ehdottomasti. Seuratkaamme, miten se kehittyy yhdessä. Oppitunti 17. Lontoon kokemus. Millaista aikasi Lontoossa sujui? Vau, tämän lentokentän arkkitehtuuri on upeaa. Oikein. Se on melko moderni ja tehokas. Rakastin vanhojen ja uusien rakennusten sekoitusta ympäri kaupunkia. Lontoossa on todella oma luonteensa. Kävitkö ikonisissa maamerkeissä ollessasi siellä? Kyllä näin Big Benin ja Lontoon Towerin. Nämä ovat pakollisia nähtävyyksiä. Toivon, että olisin voinut liittyä sinuun. Ensi kerralla tutkitaan sitä yhdessä. Oppitunti 18. Balin vaihtoehdot. Oletko jo tutkinut vaihtoehtoja Balille? Toki. Meidän pitäisi etsiä parhaita saatavilla
olevia tarjouksia. Kyllä, haluaisin löytää edullisia paketteja. Tähän aikaan vuodesta on usein hyviä tarjouksia. Täydellinen. Olen innoissani kauniista rannoista. Ja elinvoimainen kulttuuri. Voimme käydä muinaisissa temppeleissä. Kyllä, paikallisten markkinoiden tutkiminen kuulostaa myös ihastuttavalta. Tehdään luettelo toiminnoista, joita haluamme tehdä. Loistava idea. Suunnittelu tekee matkastamme vieläkin nautinnollisemman. Oppitunti 19. Varauskeskustelut. Kun olemme viimeistelleet reittisuunnitelmamme, voimme tarkastella majoitusta. Ehdottomasti. Pitäkäämme silmällä hyviä majoituspaikkoja. On tärkeää löytää mukava paikka. Nimenomaan. Arvostelut voivat tarjota arvokkaita oivalluksia. Pidän parempana paikkoja, joissa on hyvät aamiaisvaihtoehdot. Se tekee aamusta nautinnollisemman, eikö niin? Olen samaa mieltä. Ruokailukokemukset voivat parantaa kokonaismatkaa. Pitäisikö meidän priorisoida myös sijainti? Kyllä. Nähtävyyksien lähellä oleminen säästää aikaa. Oppitunti 20. Avun etsiminen. Olen miettinyt psykiatrista apua viime aikoina. Onko niin? Mikä sai aikaan tämän ajatuksen? Olenko todella joutunut tällaisiin ihmisiin? En tarkoittanut sitä ollenkaan. On tärkeää hakea apua. Jos tunnet olosi ylikuormitetuksi. Olen samaa mieltä. Mielenterveys on yhtä tärkeää kuin fyysinen terveys. Ehdottomasti. Keskustelu ammattilaisen kanssa voi tarjota selkeyttä. Nimenomaan. Ei pitäisi koskaan hävetä hakea apua. Vaatii voimaa tunnustaa kamppailumme. Arvostan tukeasi. Se tekee merkittävän eron. Oppitunti 21. Ystävällisyydellä on merkitystä. Ihmisten pitäisi aina olla ystävällisiä muille, etkö usko? On tärkeää edistää ystävällisyyttä yhteisöissämme. Yritän itse noudattaa kaikkia ystävällisyyden sääntöjä. Se on hieno sitoumus. Ystävällisyys voi muuttaa elämää. Olen hyvin tietoinen siitä, miten kohtelen muita. Ponnistelusi ovat kiitettäviä. Jokainen pieni teko on tärkeä. Uskon, että se luo aaltoille vaikutuksen ja inspiroi muita. Ehdottomasti. Voimme rakentaa myötätuntoisemman maailman yhdessä. Yhdessä voimme luoda ystävällisyyden kulttuurin. Oppitunti 22. Tavoitteet ja parannukset. Se kuulostaa vahvalta tavoitteelta, jonka olet asettanut itsellesi. Kiitos. Oletko nähnyt parannuksia tähän mennessä? Kyllä, itse asiassa. Olen ollut johdonmukaisempi rutiinini kanssa. Se on huomattavaa. Johdonmukaisuus on avain edistymiseen. Nyt tunnen olevani motivoituneempi. Se on kohottavaa. Positiiviset muutokset johtavat usein suurempiin saavutuksiin. Olen samaa mieltä. Toivon voivani jatkaa tätä vauhtia. Juhlitaan näitä parannuksia matkan varrella. Ehdottomasti. Edistyksen tunnustaminen lisää kasvua. Oppitunti 23. Suunnittelu eteenpäin. On tärkeää suunnitella etukäteen ja pitää kiinni aikataulustasi. Aion varmasti kokeilla sitä. Joskus se on haastavaa. Kyllä, mutta se voi vähentää stressiä. Ymmärrän, miten se toimisi. Minun täytyy olla järjestäytyneempi. Ehkä päivittäisen suunnittelijan aloittaminen voisi auttaa. Kuulostaa hyvältä ajatukselta. Harkitsen sitä ehdottomasti. Pidä se aluksi yksinkertaisena. Vähitellen voit hienosäätää sitä. Upea neuvo. Yritän sitä. Odotan innolla kuulevani edistymisestäsi. Oppitunti 24.
Siilojen rikkominen. Se auttaisi varmasti hajottamaan siiloja työpaikallamme. Olen täysin samaa mieltä. Yhteistyö lisää luovuutta. Se edistää tiimityön ja tuen kulttuuria. Kyllä. Ideoiden jakaminen johtaa parempiin ratkaisuihin. Oletko nähnyt onnistuneita esimerkkejä tästä? Luin äskettäin tapaustutkimuksen ryhmäprojektista. Mikä oli heidän lähestymistapansa? He kutsuivat ihmisiä eri osastoilta ideoimaan. Se on loistava strategia. Monipuolisten näkökulmien tuominen on välttämätöntä. Oppitunti 25. Kirjojen merkitys. Myöhemmin elämässään hän oli vaarassa joutua vangiksi. Kuulostaa intensiiviseltä. Mitä hän teki? Hän otti kirjan ja teeskenteli lukeneensa sen. Kuinka fiksua? Sen on täytynyt kääntää huomio. Todellakin. Se osoittaa, kuinka kekseliäs hän oli. On kiehtovaa, kuinka kirja voi tarjota mukavuutta ja häiriötä. Kyllä, kirjoilla on ainutlaatuinen voima, eikö niin? Ehdottomasti. Ne voivat kuljettaa meidät eri maailmoihin. Hyvä tarina voi pelastaa päivän monella tavalla. Oppitunti 26. Tuoreet ainesosat. Okei, mennään sitten tuoreille tomaateille. Kuulostaa täydelliseltä. Entä juusto? Mielestäni meidän pitäisi hakea käsityöjuustoa. Loistava idea. Tuore juusto parantaa ruokaamme. Onko sinulla tiettyä tyyppiä mielessä? Ehkä kermainen mozzarella olisi ihana. Kyllä. Se sulaa kauniisti ja lisää makua. Olen innoissani. Ruoanlaitto on hauskaa. Tehdään siitä nautinnollinen kokemus yhdessä. Oppitunti 27. Pakkausvalo. Sopivat jalkineet ovat välttämättömiä matkallemme. Tietysti. Mitä muuta meidän pitäisi harkita? Tuo vain kevyt reppu, jossa on muutama välttämättömyys. Kuulostaa hallittavalta. Pystyn pakkaamaan tehokkaasti. Kevyet esineet tekevät matkustamisesta nautinnollisempaa, eikö niin? Varmasti. Mieluummin matkustan helposti. Tehdään tarkistuslista, varmistaaksemme, ettemme unohda mitään. Loistava idea. Aloitan listan tekemisen heti. Täydellinen. Olemme kaikki valmiita tulevaan seikkailuun. Oppitunti 28. Lopulliset yksityiskohdat. Selvä. Tapaamme huomenna ja keskustellaan lopullisista yksityiskohdista ennen varausta. Kuulostaa suunnitelmalta. Mikä aika toimii sinulle? Entä kello 10? Se antaa meille runsaasti aikaa. Täydellinen. Tuon kaikki tarvittavat asiakirjat mukanani. Hienoa. On tärkeää, että kaikki on järjestetty. Olen samaa mieltä. Pitäisikö meidän tavata tavallisessa kahvilassa? Kyllä, sijainti on kätevä ja hiljainen. Ihanaa. Odotan innolla kaiken viimeistelyä. Minäkin. On jännittävää nähdä suunnitelmamme toteutuvan. Oppitunti 29. Perinteiset vaatteet. Perinteisten vaatteiden vaihtelut heijastavat maan rikasta kulttuuria. Se on niin totta. Jokainen tyyli kertoo eri tarinan, eikö niin? Kyllä. On kiehtovaa nähdä, miten historia vaikuttaa muotiin. Rakastan, kuinka perinteiset vaatteet ovat usein värikkäitä ja monimutkaisia. He varmasti ovat. Onko sinulla suosikki perinteinen asu? Rakastan kimonomekkoja. Ne ovat niin tyylikkäitä ja ajattomia. Kimonot ovat kauniita. Nautin niiden takana olevista kuvioista ja merkityksistä. Nimenomaan.
Vaatteet voivat ilmaista identiteettiä ja ylpeyttä. Tutkitaanpa lisää perinteisistä muodista eri kulttuureista. Oppitunti 30. Vaellusvarusteet. Vaellus vaatii jonkin verran kestävyyttä ja asianmukaisia vaellusvarusteita. Hyvä tietää. Mikä on paras aika mennä retkeilyyn? Kevät ja syksy ovat ihanteellisia, sää on yleensä miellyttävä. Rakastan ajatusta nähdä luonto täydessä kukassa. Kyllä, se tekee kokemuksesta vieläkin maagisemman. Suunnitteletko vaellusmatkaa pian? Toivon, haluan tutkia uusia polkuja. Kuulostaa jännittävältä. Haluaisin liittyä sinuun. Tutkitaan joitain polkuja yhdessä. Oppitunti 31. Tulevaisuuden suunnitelmat. Hei, mitkä ovat tulevaisuuden suunnitelmasi? Harkitsen maisterin tutkinnon suorittamista. Se on fantastinen idea. Mistä alasta olet kiinnostunut? Ajattelen koulutusta. Se on intohimoni. Se kuulostaa palkitsevalta. Kouluttajilla on syvällinen vaikutus. Nimenomaan. Haluan auttaa muokkaamaan nuoria mieliä. Oletko jo päättänyt yliopistosta? Ei vielä. Tutkin edelleen vaihtoehtojani. Kerro minulle, jos tarvitset apua. Auttaisin mielelläni. Oppitunti 32. Tuoreet vihannekset. Maanviljelijän torilla on kuulemma viikonloppuna tuoreita vihanneksia. Kuulostaa hämmästyttävältä. Itse asiassa tarvitsen vihanneksia. Kivaa. Tuoreet tuotteet ovat aina parempia kuin kaupasta ostetut. Olen samaa mieltä. Paikallisesti kasvatetussa ruuassa on jotain erityistä. Lisäksi voit tukea paikallisia viljelijöitä. Ehdottomasti. Nautin aina juttelemasta heidän kanssaan. He voivat myös jakaa upeita reseptejä ja vinkkejä. En malta odottaa. Suunnitellaanko mennä yhdessä? Kyllä. Matka torille on täydellinen lauantaiksi. Oppitunti 33. Johdonmukaisuus on avainasemassa. Perehtyminen tuo usein mukavuutta ja itseluottamusta. Sekin on hienoa. Johdonmukaisuus on avainasemassa tehtävästä riippumatta. Ehdottomasti. Säännöllinen harjoittelu johtaa parannukseen. Olen täysin samaa mieltä. Onko sinulla tietty rutiini? Kyllä, yritän omistaa aikaa joka päivä harjoitteluun. Kuulostaa tehokkaalta. Minun on luotava rutiini. Se vie aikaa, mutta se on vaivan arvoista. Aloitan pienestä ja rakennan siitä eteenpäin. Loistava idea, näet edistymisen hetkessä. Oppitunti 34. Taideluokan aktiviteetit. Joskus leikkaamme asioita lehdistä saksilla. Se kuulostaa hauskalta toiminnalta. Mitä teet seuraavaksi? Liimaamme kuvia paperiin kollaasien luomiseksi. Rakastan taidekurssia. Se mahdollistaa tällaisen luovuuden. Kyllä, se on hieno tapa ilmaista itseäsi. Onko sinulla suosikkiprojekti, jonka parissa olet työskennellyt? Nautin kollaasin tekemisestä luontokohtauksista. Kuulostaa kauniilta! Haluaisin nähdä sen. Tuon sen seuraavan kerran, kun tapaamme. Oppitunti 35. Suosikkikoripalloilija. Kuka on suosikkikoripalloilijasi? LeBron James on suosikkipelaajani. Erinomainen valinta, hän on uskomattoman lahjakas. Kyllä. Hänen taitonsa ja johtajuutensa ovat merkittäviä. Ihailen hänen kykyään inspiroida muita kentällä ja sen ulkopuolella. Ehdottomasti. Hän on enemmän kuin pelkkä urheilija. Mistä pidät eniten katsomassa hänen pelaamistaan?
Hänen päättäväisyytensä ja pelityylinsä ovat kiehtovia. Olen samaa mieltä. Katsotaanpa joskus peliä yhdessä.